Kivipaperisakset voittaja saa syödä, häviää kipeä seinän. Ei saa. Apua! Kivipaperisakset. Mitä mä otan? Apua, mä tukehdun. Kivipaperisakset. Yes, yes! Ei. Mun on pakko seivästää. Mä en oikeesti mun kädet tärisee niin paljon. Kivipaperisakset. Paperisakset. Mikä tää edes on? Sakset. Yes. Apua, mitä mä otan? Ei sä et sua. Yes, vihdoinkin. Sakset. Yes. Ja vielä tää. Kyllä. Anteeksi. Jee. Vauhti on vähän hidastunut. Kivi, paperi, sakset. Bye. Mun kädet tärisee niin paljon. Niin. Irti. Kivi, paperi, sakset. Mikä tää edes on? Meillä on yleisöä. Ei mä ei. Syö kaikkea. Enää parhaat jäljellä. Äkkiä vielä toi. Ei se hajuu. Oota.